toisenlaisilta kuin nyt. Eli kaukaisessa Valmordian kuningaskunnassa ihana prinsessa Dealinde. Eräänä kauniina aamuna prinsessa Dealinde lähti kasteiselle kedolle poimimaan taikayrttejä. Kaikki oli kovin rauhallista ja ihanaa, kunnes yhtäkkiä suuren kiven varjoista hyökkäsi kauhea olento. Se oli hurja kalma karju, jonka suonissa virtasi hiisien ja peikkojen veri. Ilkeä kalma karju sieppasi prinsessan ja raahasi kirkuvan tytön synkkään kiviseen torniinsa. Ja niin laskeutui pelottava pimeys koko Valmordian ylle. Pelottavan nähän, jos edes sitäkään.
jossa Dealinde oli jo kauan ollut kauhean Kalmakarjun vankina ja koko kuningaskunta oli vaipunut epätoivon alhoon. Silloin urhea ritari Ulrik Lohikäärmeen sydän hyppäsi ratsunsa selkään ja ratsasti pimeyteen kohtaamaan kauhean Kalmakarjun ja pelastamaan prinsessan. Ensin Ulrik ratsasti viisaan velho Feluniuksen luo kysymään neuvoa, kuinka voittaa paha Kalmakarju. Silloin velho Felonius hämmensi suurta pataansa ja ojensi Ulrikille pullollisen taikajuomaa. Tämän juoman avulla voisi sankarimme kukistaa mahtavan vihollisensa ja vapauttaa prinsessan ja jälleen tuoda valan Valmordian kuningaskuntaan. Verenhimoisina Ulrikin kimppuun.
Niiden miekat iskivät tulta ja mustaa roihua, ja niiden viittojen alta pursusi kuoleman varjoja. Vain vaivoin kesti Ulrik vihollistensa hyökkäyksen, ja toisen, ja kolmannen. Vaan silloin hänen kirkkaasta miekastaan heijastui Valmordian viimeinen kuoleva auringon säde. Ja mustat ritarit sokaistuivat sen loisteesta. Silloin iski Ulrik, ja ensin kaatui Mornak, ja sitten kaatui Bubonikus. Ja tie Kalmakarjun tornille oli auki.
saapua ilman liian aikaisinkaan. Kello käy viime kierrostaan, kohta kiinni, ja on taas vasta hankaan. Kohta kiinni, aivan niin kuin ennenkin. Vielä on monta askelmaa, ei ole koskaan aivan niin kuin ennenkin. Aivan niin kuin aina, come on. Turha käydä polville.
ole ykyys. Katkaistu virta. Tänään ei hopeinen kuulu merelle silta. Sampalet peittävät, sampalet ympäröivät. Painosta oksat taipuu, pialarpa katkea. Leudalla, kaunis on maailma. Leudalla, rohkeus on voima. Leudalla, elämän tunnelma. Leudalla, hetki on aika ennen kellon lyömä. Viimeistä, raskasta taivalta, raskasta kantaa. Kun sokeudeltansa ei löydä taivaan rantaa. Millältä korventaa, kunnes on pelkkää mustaa. Kaikki ampuu suoraan kohti ilman varoitusta. Toivo on vain ensimmäinen askel tiellä pettymystä. Reunalla, kaunis on maailma. Reunalla, rohkeus on voima. Reunalla, loistavaa tunnelma. Viimeisen kertosäkeen sanat te tiedätte. Raumalla, kaunis on maailma. Raumalla, rohkeus on voima. Raumalla, loistavaa tunnelma. Raumalla, hetki on aika. Raumalla, kaunis on maailma. Raumalla, rohkeus on voima. Toivottaa hauskaa loppuilta. Ja kuinka sitten kävikään? Saiko Urhea Ulrik pelastettua ihanan prinsessa Dea Linden? Yleensä ajattelee. Tämä on nykyään sitä luokkaa, että teille kohta niinku joku stadion olisi ehkä ainut vaihtoehto. Niin, ainoa vaan, että miten me saataisiin nuo palkkiot sille tasolle kanssa. Se on vähän sitä niin paljon ihmisiä kattoo. Niin, taikka, niin. Sekin on kyllä. Joskus kato, silloin ensimmäisen kerran, kun meillä oli tällainen lavastushässäkkä keikalla ja näin, ja niinku teema, pukeutuminen ja lavasteet, niin siihen vähän niinku jäi vangiksi, koska yleisö alkoi sitten odottaa, että mikä seuraavaksi on. Mitäs tavallaan täytyy olla aina jotain aika spesiaalihässäkkää, etenkin kesäkeikoilla. Tosin ei se ole kyllä yhtään huono juttu. Se on aina erittäin mukavaa ideoida siinä talvella, että mitäköhän sitä ensi kesänä tekisi sitten ja missä lavasteissa. Nyt teillä on viime levyn mukana tuli tämmönen aika sotaisa teema. Joo, tappaminen kiinnostaa. Niin. Miten, joko teillä on seuraava sitten suunnitelma? Onko teillä jo paineita siitä, että mitä kehittää? Joo, siitä tulee enemmän semmoinen rakkauden juttu, mikä keskittyy sellaiseen niin kuin ihmisvartalon kauneuden ja muotojen esittelyyn. Ja silloin Sami näyttelee hyvin tärkeää roolia. Sami niin, muun muassa. Minä olen se lukuisat. Mihin verrataan neidit sitten? Sami on meidän referenssimies. Referenssimateriaali. Te olette aika jännä bändi siinä mielessä, että olette niin hengiltänne silleen vaihtoehto orkesteri, mutta silti teille niin kuin riittää faneja ihan hirvittävät määrät. Siinä onkin pähkinää purtavaksi, että mistä on kyse. Se on tavallaan, se olisi vähän tylsä olla niin kuin ihan pelkästään alternative bändi Suomessa, koska se ei oikein löysi leiville. Amerikassahan altsubändit. Siinä ei muuten formulalla ajella, jos ollaan vaikka Veisteristä tai Rotten Soundista. Amerikassa on alternatiive. Pelkät respektit, mutta bänditkin voi myydä miljoonia, mutta Suomessa se on lähinnä sadoissa se levymyynti. Kyllä tästä niinku
kiitollinen silleen voi olla, että kalastelematta julkisuutta sitä on kumminkin tullut, mutta ehkä se juju piileekin juuri siinä. Teillä on myöskin niinku aika nykyään ja pyörii aika niinku laajassa ikähaarukassa tuo teidän fanikanta. Sanotaan näin, kun voi avata tähän, että kysyin Virtaselta, kun se pyysi mua orkesteri, että mikä siellä on meininki, ja sit siellä tulee sellainen vartin ilotulitus pienistä tytöistä ja ensimmäinen keikka nyt niin 2-metrinen 130-kilonen läski siinä mun edessä niin kuin äijä, kalju äijä, mikä yrittää laulaa siihen mun mikkiin. Et se käy niin kuin härkästään se porukka, mitä mä sitten tuonut ne mukana. Härkästä. Mutta tavallaan me ollaan aina ajateltu tää sellainen, että se on samaa rahaa, mitä ne kaikki käyttää. Jos, tai se toi nyt on kärjistetty, koska we're not in it for the money, mutta että niin kun, et ei se, että jengi dikkaa, niin ei se mun mielestä ole siitä kiinni, minkä ikäinen on tai mikä sukupuoli tai koulutustaso tai näin, että se jos joku koskettaa, niin sehän on hienoa, että jaksaa niin kun arvostaa. Ja sit se on musta, kun Partasami mainitsi nämä äijät, härkäiset äijät, niin se on mun mielestä tavallaan pelkästään positiivista, että on nyt tullut viime vuosina myös tätä miespuolista kuulijaa. Se on tavallaan niinku sitä kredibiliteettiä. Voi vittu, toi on kyllä festivaalien hauskin mies. Jumalauta. Tiemmäisipä sillä, että onhan se nyt hyvä, että joku tykkää. Toi se muuten aika nihkeä vetää. Ja sit siinä on sellainen, että jos tytöt tykkää bändistä, jossa soittaa poikia, niin siinä voi joskus aina viillä semmonen juttu, että siitä digataan muustakin kuin musiikin takia. Mutta tosin ei kyllä meidän tapauksessa. Mutta sit jos äijät dikkaa, niin se on yleensä meinaa sitä, että ne jotenkin niinku arvostaa ja samaistuu ja pitää bändijätkiä niinku hyvinä tyyppeinä. Niin mä koen sen hirveän mukavana asiana. Hmm. Niin. Niin, kun tuli nyt puheeksi Partasami, teillä on tälläkin keikalla Partasami mukana. Mites paljon sä nykyään teet Apulainen kanssa keikkaa? Onko sä lähestulkoon joka keikalla? Enkös mä oon lähestullut, on ollut ehkä parit soundcheckit ollaan missattu, mutta keikoille on vielä toistaiseksi osuttu. No vitsihän se on. Kiitoksia Sipe, Toni ja Sami. Kiitos. Kiitos. Kauhulla vaan käyttiin,
Come on, you're
Sama minun radio soittaa. Kuinka lopultakin Ulrik voittaa. Ja ne sanoo, sinä olet kauhein. Ja ne sanoo, ja ne sanoo, niin. Come on, Rauma! Hey baby, anna mulle piiskaa. Hey baby, anna mulle piiskaa. Hey baby, teetä mulle ne. Ei ole takana, sinua odota, iloinen ystävä. Kädessä kukkia, ei ole takana, sinua odota. Lämmintä syliä ilman tässä vaiheessa iltaa. Meillä on teille pieni kilpailu. Kilpailun aiheena on se, että miten helvetissä me upotamme Porin. Ja Porin me upotamme yhteistyöllä. Teidän panoksenne on se, että seuraatte yksinkertaista koreografiaa, joka menee näin. Jatkoa. Olkaa kiltisti ja tulkaa elävänä takaisin.